Laitella. Ismo Laitella. Hei. Need ammo? Joo. Ammo here. Ammo here. Joo. Niinpä. Täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa, että kiitoksia vaan. I need a medic quick. Do you copy? Kyllä. Frag grenade. Tallessa on. Tallessa on. Send radio messages by holding down your radio key, selecting with the mouse. Joo. Teillä noi palvelut pelaa monella tapaa. Ah! How about some help over here? Sitä samaa.